Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Vuonna 1997 tosiaan tuli Batman et Robin elokuva, joka sen verran surkea oli, niin paska, että silloin porukka oletti, että nyt tässä oli Batmanin tarue valkokankaalla, että kestää vielä pitkän aikaa, kun tähän samaan aiheeseen tartutaan, mutta siinä kuluu 8 vuotta, eli 2005 ilmestyi Christopher Nolanin Batman Begins. Dun dun dun. Morjesta, Juuso. Terve vaan. Joo, Batman Begins tuli ja Christopher Nolan puikoissa otti täysin erilaisen lähestymistavan tähän hahmoon. Kyllä. Christopher Nolan tosiaan tähän aikaan Mementon ja Insomnian vauhdeista sitten palkattiin tähän melko haastavaan paikkaan, nimittäin kun elokuva sitten julkistettiin, tai ensin tätä taidettiin niin vähän salaa tehdä, ja sitten kun tuli, että tulee uusi Batman, niin kaikki pelkäsi, että sieltähän tulee nytten taas samanlaista jöötiä kuin aikaisemminkin. Että paineet oli kyllä kovat, mutta se nyt lienee ehkä sanomattakin selvää, että kyllä Nolan sitten elokuvien menestyksen myötä kuittasi kaikki paineet pois harteiltaan, ja siitä alkoikin sitten uusi trilogia. Joo, eli siis tämä oli tosiaan tämmöinen niin kuin verrattuna aikaisempaan, niin tämmöinen true. Miksi mä aina sanon true, kun se on dark and gritty? Niin. Siis tämmöinen synkkä ja vähän rouhea tai tämmöinen niin. Versio. Elikkä, ja itse asiassa musta tuntuu, että tämä Nolanin Batman-trilogia oli tavallaan se, joka sai tämän trendin aikaa, ja siis sitähän on nyt sitten niin kuin nähty tässä 2000-luvulla enemmänkin, että ne sarjakuvaelokuvat, jotka oli värikkäitä ja tämmöisiä näin, mitä tehtiin Ysärille esimerkiksi 2000-luvun alussa, niin tämän jälkeen niin kuin ollaan selkeästi lähdetty tekemään vakavempaa ja synkempää ja tämmöistä rososempaa niin kuin elokuvaa. Ja Batman Begins, kuten nimikin sen jo kertoo, niin kyseessähän on Batmanin origin story. Ja siis Christian Bale näyttelee Batmania ja tässä niin kuin näytetään se, että miten Batmanista itse asiassa tuli Batman? Kyllä. Elokuva alkaa siitä, kun nuori Bruce tippuu sinne kaivoon. Niin lähdetään niin kuin ihan alusta alkaen ja sitten aikuinen Bruce. Se on siellä jossain aasialaisessa vankilassa. Ja se hyvin nopeasti tehdään hienovaraisesti selväksi, että hän on selvästi jotenkin niin kuin hakemassa jotain kokemusta kautta treeniä oletettavasti Batman-juttuihin sieltä, että eihän tämmöinen miljonaari, miljardööri playboy tarvii siellä niin kuin vapaaehtoisesti olla, niin kuin tämä Liam Neesonin hahmo Ra's al Ghul myös sanoo. Ja siis tämähän on tosi kattava origin story, eli tätähän näin pitkälle, että sitä ei ole viety missään Batmanissa tähän mennessä. Näytetään suht paljon nuorta Brucea. Sitten näytetään vähän vanhempaa, tämmöistä niin kuin parikymppistä, ja joka on sitten jo Christian Bale. Käsitellään just tätä hänen vanhempiensa murhan oikeudenkäyntiä ja sitä, kun hän sitten saa sen kimmokkeen lähteä niin kuin tähän taisteluun epäoikeutta vastaan. Ja sitten on just tämä nykyajan Batman, joka alkaa sitten just täältä vankilasta ja jostain Aasiasta tai Himalajalle sitten päätyy lopulta tänne Varjoliigan niin kuin koulutettavaksi. Ja sieltä kun pääsee, niin sitten tulee se oikea Batman Begins ja loppuun historia. Joo, siis mulla on vähän kaksijakoiset fiilikset tästä leffasta. Siis sillä tavalla, että okay, kun mä näin tämän, niin mä en mennyt katsoa tätä leffaa, koska mulla oli oletus, että vittu paskaa, että Batman-elokuva on vittu paskaa. Ja, mutta sitten kun mä näin tän, niin oli silleen, että no hei, tää on itse asiassa ihan oikea tapa käsitellä Batmania, niin kuin tuoda se 2000-luvulle. Ja mun mielestä oli mielenkiintoista se, että kun ollaan nähty se, että Batman on itse asiassa ihan vitun kova tappelija niin kuin kaikissa leffoissa, niin tässä kerrotaan, että miksi se on niin kova, koska hei, Batman on ninja itse asiassa. Niin. Ja okei, vaikka se ehkä kuulostaa vähän hoopolta ja hölmöltä, mutta täytyy muistaa, että tämä on sarjakuva-elokuva kuitenkin. Ja mun mielestä siis
se varjojen liiga ja kaikki, mitä se oppii siellä ja niin kuin näitä periaatteita. Ja esimerkiksi just se, että käytetään ruutia niin kuin, ei aseena, vaan hämätäkseen. Ja se että niin kuin, välillä pitää olla vähän teatraalinen ja niin kuin, se, että sä saat vihollisen pelkäämään, niin se on niin kuin, avainvoitto. Ja kaikki, mitä sille koulutetaan siellä, niin on niitä asioita, mitä me ollaan nähty itse asiassa niin kuin Burtonin Batmanista lähtien, miten Batman toimii. Nyt tämä kaikki vaan niin kuin, tavallaan niin kuin järkeistetään. Kyllä. Ja mä tiedän, että on ihmisiä, jotka eivät ole faneja tälle tyylille, mutta mun mielestä se, että kun me ollaan nähty jo niin paljon sitä sarjakuvaa Batman-filmatisointia, niin tavallaan tämä uusi tapa tarttua tähän tarinaan ja kertoa jotain uutta oli... Se tuntui freshiltä silloin. Se on, ja siis mä tykkäsin siitä kyllä. Kyllä, tässä elokuvassahan ei, mennään ihan suoraan spoilereihin, että Ra's al Ghulin kuolemattomuutta lukuun ottamatta tässä elokuvassa, tai no kuolemattomuutta, mutta siis lukuun ottamatta tässä ei ole mitään viitteitäkään mihinkään tai siis yliluonnolliseen, vaan tosi niin kuin tämmöinen toiminta, tämä on toimintaelokuva, joka on samaan aikaan supersankarielokuva. Ja kyllä mä sanoisin, että tässä on vähän yliluonnollisiakin juttuja. No siis, niin, siis tämä kuvataan realistisesti. Voiko näitä asioita oikeasti tehdä, niin se on eri asia. Mutta niin, ja toi justiinsa, että tämän elokuvan teemahan onkin se, kuinka Bruce Wayne tajuaa, että hänen on noustava tämmöiseksi symboliksi, niin kuin hänen on ylitettävä niin kuin ihmisen rajat, jotta hän voi niin kuin taistella tätä pahuutta vastaan Gothamissa, että hänestä pitää tulla niin kuin ikoni, joka pelottaa niin kuin vihollisia tässä maailmassa. Ja siinä selitetäänkin vähän juuri tätä, kun on puhuttu juuri, että Batmanin, Bruce Waynein alter ego ei ole Batman, vaan Batmanin alter ego on Bruce Wayne niin kuin sarjakuvissa yleisesti nykyään tulkittuna, niin tässä ei mennä ihan niin pitkälle, että Bruce Wayne menettäisi tavallaan, koska tämä on vähän mielisairas tapa kuitenkin loppupeleissä, että persona muuttuu noin. Mutta tässä sivutaan sitä ihan lopussakin esimerkiksi, että Batmanista tulee vähän tämmöinen, kun tämän viitan laittaa selkään, niin kunnes se lopulta lasketaan pois, niin Bruce Wayne ei ole oikeasti olemassa, vaan se Batman aina luo sitä niin kuin skismaa hänen elämäänsä. Mutta mistä tässä niin kuin lähtisi? Tämä on aika... Se on pakko sanoa, että mä yllätyin, miten lyhyt tämä oli. Koska niin nämä aikaisemmat 4 Batman-elokuvaa, mitä me ollaan katsottu, ne on kaikki niin kuin tasan 2 tuntia. Mikä oli välillä tosi puuduttavaa. Tämä on 2 tuntia 20 minuuttia. Vähän pidempi. Mutta juonen puolesta tällä on oikeus olla aika pitkä, koska tämä käsittelee kuitenkin suht paljon. Niin, mutta siis mistä lähdetään? Ohjaajan vaihdos. Eli Christopher Nolan on nyt tullut Joel Schumacherin tilalle. Ja heti kun leffa alkaa ja ollaan siellä Aasiassa, kuvataan isoja kuvia sieltä vuoristolta. Mutta mä ajattelin, että niin, tämä on kyllä tämä Insomnian ohjaaja. Näyt tunnistaa heti tyylin. Mutta nyt samalla, kun mä mietin tätä elokuvaa, niin tässä on vähän tällainen. Tähän on vaikea tarttua, että mistä tässä elokuvassa lähtisi. Koska tämähän pomppii tosi paljon aikakausien välillä tässä alussa. Niin ei vaikea nyt löytää sellainen punainen lanka, että miten mä lähden purkaa tätä elokuvaa niin kuin mielessäni. Ja se on heti ehkä vähän sellainen, että onko tämä nyt niin. Se heti vähän raippaa leffalle sitten. Mutta siis Christopher Nolan on mies, jonka elokuvissa aina jollain tavalla aika on se juttu. Niin tässähän se on nimenomaan sillä tavalla, että pompitaan. Tarinaa ei kerrota kronologisessa järjestyksessä. Tämä ei ole niinku peruslineaarinen kerrontamuoto, mutta mun mielestä toimii, että välillä hypätään Gothamiin, missä käsitellään, tai kun ollaan siellä Himalajalla, ja siellä Ra's al Ghul esimerkiksi selittää siihen, niin kuin, että joo, kosto ei ole se juttu, ja näin, niin hypätäänkin Gothamiin, jossa taas sitten on Bruce Wayne, joka on siellä oikeudenkäynnissä, jossa on tämä Joe Chill, joka on tappanut sen vanhemmat, ja niin kuin, mikä niin kuin tavallaan liittyy kostoon, niin kuin nämä ajatukset siellä, selkeä hypätään takaisin tai jonnekin muualle. Että tätä viedään niin kuin leffaa eteenpäin ehkä vähän tälleen niin kuin temaattisesti aina, niin kuin, että rakennetaan sitä Batmania. Ja mun mielestä tämä on tosi hyvä ratkaisu ja niin kuin, siis toimii. Se on toimii kyllä, hyvin. Se on kyllä totta, että ne leikkaukset ees taas tulee kyllä just oikeassa kohdissa, että just sanoit temaattisesti. Ja sitten
sitten hän kuitenkin, kun leffa pääsee sinne about puolille välille, niin sitten hän niin kuin mennään aika lailla suoraviivaisesti eteenpäin. Sitten se on tämä alkupuolisko, missä, niin kuin missä just sanoit, rakennetaan Batmanin hahmo. Ja sitten hän, niin, hän valmistuu täältä varjojen liigasta ninjana, mutta ei niin kuin varsinaisesti liity sitten, vaan päättää, että hänellä on oma tapa niin kuin varjojen liigasta poiketen niin hoitaa tätä pahuutta. Ja sitten hän palaa Gothamiin vuosien jälkeen ja palaa niin kuin tähän firmansa kautta niin kuin alkaa sitten valmistelemaan, että mikä se Batman voisi olla, tai mikä se symboli voisi olla, miksi hän syntyy. Sitäkin pohjataan tässä aika paljon, että mistä Batman ylipäätään on tullut. Mm. Joo, ja sitten tässä on myös se, että kun hän palaa sitten Gothamiin ja tutustuu tähän Wayne-yhtiöihin ja mitäs kaikkea täällä tehtiinkään, niin sitten esitellään tämä Lucius Fox, jota näyttelee Morgan Freeman. Uusi hahmo, jota ei ole ainakaan aikaisemmissa elokuvissa nähty. En tiedä, onko ollut sarjakuvissa. Minulle täysin tuntematon hahmo. Tälleen, mutta siis se on ollut niin kuin täällä Wayne Enterprisesin tämmöisen niin kuin sotilaspuolen kun siellä on kehitetty jotain sotilaskamaa, niin se on niin kuin sinne tavallaan työnnetty vähän niin kuin piiloon siinä vaiheessa, kun se osasto on suljettu, niin että ole siellä ja ole hiljaa. Ja nyt kun se myös mahdollistaa sitten tämän kaiken, että Bruce Wayne ja tämä Lucius Fox alkaa yhdessä kattelee, että mitäs kaikkea me voitaisiin tehdä ja mitäs me voitaisiin kehittää ja... Kyllä. Ja näin, ja sitä kautta tässä myös kerrotaan, että mistä Batman saa nämä kaikki upeat lelunsa, kuten Jokerikin ihmetteli jo tässä ensimmäisessä Burtonin leffassa, niin tässä on se, että nyt näytetään. Tavallaan niin kuin tämä Batmanin kaikki tämä, niin kuin, että mistä sen panssarit on, miten ne tehdään, mitä laitteita sillä on sun muuta. Batmania vähän niin kuin demystifioidaan tavallaan niin kuin tässä leffassa. Ja mun mielestä tämä on just se mun mielestä mielenkiintoinen. Mä tykkään tästä. Se on hyvä ratkaisu kukin mielestä. Ja se on vähän semmoinen kevyt montaasi siinä. Se on semmoinen pitkitetty kohtaus, missä koko ajan palataan siihen, että nyt tulee yksi juttu lisää. Yhdessä se niin kuin airbrushaa niitä Kevlar-panssareita mustaksi ja sitten hiotaan näitä batarangeja ja sitten ajellaan tällä tumblerilla, niin että saako sitä mustana. Ja just nämä tämmöiset, että kaikki establishoidaan, mitä sitten niin kuin nähdään myöhemmin tässä leffassa. Ja mun mielestä se on esimerkiksi hauska twisti just se, että kun halutaan luoda se Batmanin kypärä tai se maski, niin sehän on kahdesta eri osasta, jotta ei tule epäilyksiä, niin Wayne Enterprises tilaa niin kuin tukkulastillisen niitä molempia, ja sitten oli se, okei, tämä eka versio oli vähän paska, älä tipu pää edellä, ja sitten pitää vaan tilata lisää. Se on sellainen hauskoja twistejä. Ja itse asiassa yllättävän hauska elokuva myös, siis tämähän on tosi dark ja kritti, mutta tässä on tosi hyviä semmoisia kevyitä vitsejä just oikeassa kohdissa. Komissaario Gordon ajaa sillä Bat-tumblerilla, niin se kolhii jotain autoa, niin se on silleen, sorry. Tämmöisiä kevyitä. Tuli vaan nyt mieleen nopeasti, koska eihän tätä elokuvaa tunneta siitä, että olisi hauska. Mutta tässä on hyvä vire mun mielestä. Et se ei lähde laukalle, mutta vähän keventää. Joo, siis niin kuin juurikin näin, että tässä vaikka näillä Nolanin Batmaneilla ehkä on se maine, että nämä on tosi jotenkin synkkiä, niin ei nämä oikeasti ole. Nämä on kuitenkin, tässä on koko ajan muistettu, että tämä on sarjakuva-elokuva, mitä leffaa tässä tehdään. Ja niin kuin huumoria on, mutta se ei ole ehkä semmoista niin kuin vitsi-ilottelua tai tämmöistä huumoria. Mutta joo, mä tykkään tästä, miten Batman kehitetään. Ainoa, niin kuin, mua vähän harmittaa se, että totta kai se oli pakko tuoda tässä elokuvassa jo, mutta loppujen lopuksi sitten esimerkiksi se panssari, mikä sillä on, niin siinä on se Bat-logo, ja se on vähän semmoinen niin kuin liinimpi, tai niin kuin, että siihen on veetty joku kerros päälle. Mä tykkäsin siitä, kun Batman pyörii, kun sillä on pelkästään se panssari, joka on aika raffin näköinen, tai näin, tässä vaiheessa mä en muista, että oliko sillä vielä se kommandopipo päässä, mutta joo. Siis se, että mä tykkäsin niin kuin tästä tyylistä. Ja mä olisin tavallaan toivonut, että se olisi vielä jäänyt ehkä vähän, tiedätkö, silleen prototyyppitasolle, että mikä sen niin kuin ne kledjut ja kuteet on. Joo. Ja tähän tyyliin. Mutta that's fine. Mun ja siis hei, nyt täytyy muuten sanoa se, että mun mielestä niin kuin yksi, mikä on hieno
homma, niin on se, että Batmanin viitta, niin tässä oli tämä älykangas, joka sitten kun erikoishanskat, kun lyödään siihen kiinni, niin se niin kuin muuttuu. Se, sähkövirralla saadaan se jäykistymään. Niin mun mielestä siis tämmöiset jutut, okei, tässä selitetään näitä asioita, mitä ollaan nähty jo niin kuin monta kertaa, toimii. Ja nimenomaan se Bruce Waynein uteliaisuus, että se koko ajan, että voiko tehdä tälleen, voiko tehdä tälleen, ja sitten Lucius Fox. Se haluaa kehittää niin, tätä. Lucius Fox on aina vaan silleen, että se sanoo hyvin, että jos mä en tiedä, mun ei tarvitse valehdella. Mm. Mutta hän selvästi tietää, hän kyllä tietää tämä Lucius Fox, että se on hyvä lisähahmo mun mielestä tähän. Ja niin, siinähän se. Ja sitten tulee, ja sen jälkeen tuleekin tämä ensimmäinen kohtaus, missä Batman on Batman tässä elokuvassa, niin mun mielestä on tosi hyvin tehty. Se on siis tämä kohtaus, missä ollaan siellä satamassa, siellä konttien keskellä. Niin, tässä elokuvassa muuten, tähän voidaan jonkun verran palata myöhemminkin, mutta siis tämä elokuvahan tunnetaan mun mielestä siitä, että tämä on vähän heikosti niin kuin toiminnallisesti ohjattu. Tässä on tosi nopeita leikkauksia, vähän semmoinen sillisalaatti ruutuvaihtelu välillä. Mutta just se kohtaus, kun se pikkuhiljaa vähän ninjailee siellä, just sillä, se ei hyppää niiden keskelle ja hakkaa kaikkia turpaa, vaan se nimenomaan ottaa yksi kerrallaan, luo sitä pelkoa niihin pahiksiin. Ja varsinkin se kohta, kun se nostaa, onko se Carmine Falcone, tämä mafiapomo, kun se nostaa sen siitä auton niin kuin kattolasin läpi ja sille, I'm Batman, se oli kova. Niin kuin nyt yllätti tällä katselukerralla, että se kyllä, koska se on tosi tärkeä tämmönen niinku biitti tässä elokuvassa, että missä kohtaa se tulee, koska Burtonin elokuvassa se I'm Batman hän on tosi nopeasti siinä ihan alussa, niin tässä sitä saa odottaa niinku yli tunnin melkein varmaan, että se tulee oikeasti se, että nyt on Batman niinku luotu, ja nähdään ekaa kertaa kunnolla se myös. Joo, siis itse asiassa toi ensimmäinen kohtaus, jossa Batman on Batman, niin. Se kyllä on mun mielestä kanssa toimiva, ja nostin tässä esille sen, että toimintakohtaukset on vähän ehkä siis nimenomaan leikattu semmoiseksi sillisalatiksi. Ja sitten se, että vähän liian lähikuvia. Tiedätkö, niin kuin, siis se mitä niin kuin ehkä tämä toiminta olisi kaivannut, niin on nimenomaan se, että selkeyttä, vähän laajempia kuvia ja ehkä että se leikkaustahti ei ole tollainen. Ja se ei aina haittaa. Ei. Se ei aina haittaa, mutta sitten etenkin siinä vaiheessa, kun ollaan vähänkin synkemmissä mestoissa, Batmanilla on vittu mustat kamat päällä, niin se on niin kuin vaikeuttaa sitä erottamista. Mutta mun mielestä siltikin näissä toimintakohtauksissa näillä on, niin kuin, näillä on huonompi maine kuin mitä tämä todellisuudessa on. Se ei mua haittaa niin paljon, mutta parannettavaa on paljon, mutta tämä ei ole niinku niinku paskempaakin toimintaa on nähty. Joo, kyllä. Ja nimenomaan siis puhuin Robinin arvostelussa siitä, että siinä on niinku paljon CGI:tä, niin tässä elokuvassa kyllä niinku on ihan puhdasta actionia kuitenkin, vaikka se välillä onkin sitä, että mitä tuossa tapahtui, niin silti sä niinku näet, että siellä autot lentää ja on räjähdyksiä, niinku oikeita räjähdyksiä ja kaikkea, niin kyllä sitä pitää niinku arvostaa, että tässä on niinku palattu. Nolan oli niinku halunnut selvästi tehdä niin kuin enemmän praktista toimintaa kuin se, että mennään vaan green screen studioon ja tehdään sitten siellä. Mutta niin, mainitsin ton Carmine Falcone. No toivon, että sen hahmon nimi oli toi. No Falcone on se. Joo, Carmine Falcone. Carmine Falcone. Niin, taitaa olla sarjakuvistakin tuttu hahmo. Kyllä. Niin, eli siis tämä on nyt, tässä on tämä mafia tässä Gothamissa. Se on, ja alamaailma, korruptoitunut mätäpesäke Gotham, mitä sitten Batman lähtee niin kuin puhdistamaan, ja tää on niin kuin, hän on käytännössä tämmöinen puolipahis, vähän niin kuin Max Schreck näissä tässä Returnsissa, että hän ei ole niin kuin oikea Batman-pahis siinä mielessä, että häntä vastaan ei tapella, ei ole semmoinen, ei ole suurta kohtaamista, hän on enemmänkin just semmoinen, jonka Batman ottaa riveleistä kiinni, I'm Batman, ja sitten, mutta tässä on justiinsa, tässäkin on vähän kaksi ja puoli pahista, eli on se Falcon, ja sitten meillä on Ra's al Ghul, joka on mainittu, jota näyttelee loistava Liam Neeson, ja sitten, onko se Cillian Murphyn näyttelemä, toi Scarecrow, mä nyt en miettiä, mikä on Scarecrow, siis variksen pelätti yksinkertaisesti, mutta puhutaan vaikka Scarecrowsta nyt helpotuksen vuoksi. Ja niin, siinä, että ei ole kyllä niinku mikään ihan, ei todellakaan niinku niin over the top lataus tässä ensimmäisessä, niinku, että pahikset on todella niinku
pysyy aisoissa, sanotaan näin, vielä tässä ensimmäisessä. Joo, ja tässähän niin kuin ideana on se, että tämä Ra's al Ghul on lähettänyt huumeita Gothamiin, ja joo, puolet menee diilereille ja puolet menee sitten tuonne Arkham Asylumiin mielisairaalaan, jossa sitten taas tämä tohtori Jonathan Crane, joka on siis tämä Scarecrow, niin on siellä omien henchmenejen kanssa työntänyt tätä huumeita tuonne Gothamin päävesiverkkoon, eli gothamilaiset juovat tätä. Ja siis pointtina on se, että sitten on tämmöinen laite, joka höyrystyttää vettä, ja kun ne saa höyrystettyä kaikki Gothamin vedet ja näin, niin sitten nämä huumeet lehahtaa ihmisten naamalle. Joo, se on niin naamalle, ja se, ne, se on semmoista niin kuin hallusageenia, joka sitten saa ihmiset näkemään pelkonsa ja nimenomaan pelkäämään. Eli Gotham halutaan tuhota ja repiä kappaleiksi asukkaiden omalla pelolla, eikä millään räjäytyksellä tai millään tämmöisellä. Tämä on nyt se niin kuin pointti. Mun mielestä vähän tyhmä idea. Oikeesti mä en tykkää tämän leffan tästä pahisten juonesta. Se on kyllä vähän semmoinen, että siis kun mä katson Batman Beginsia, niin mä aina vähän unohdan, että mikä tässä elokuvassa on edes se kliimaksi. Nyt kun mä katsoin sen, niin tosiaan se on tää juna, just tää junakohtaus, missä on tämä vaporisoija, tämmönen, sekin joku armeijalaita, jonka tämä Wayne Enterprises on siis valmistanut, että sitä vastaan. Se on se MacGuffin niin sanotusti. Ja justiinsa, ja siis sehän, se on nimenomaan just se, että gothamilaisethan ovat jo juoneet sitä vettä pitkään, mutta se on nimenomaan, että vaporisoinnilla, kun se pitää hengi, se pitää saada keuhkoihin, ja sitten tulee tämä paniikkipsykoosi, mikä siitä Scarecrown myrkystä tulee, ja sitä nähdään. Ja sen verran nyt mennään, hyvä mennä Scarecrowhun. Mun mielestä elokuvan teemahan on selvästi ylipäätään pelko. Se on Batmanin tavoite, ja sitten tässä käsitellään Batmanin pelkoa, käsitellään muidenkin ihmisten pelkoa, on just tämä Scarecrow, koska aina kun se sillä on käsissä ja missä kaikkialla, se niinku vapauttaa sitä ihme höyryä, mikä on sitten tällä kamalla varustettua, niin se aina alkaa aiheuttaa näitä niinku pahimpien pelkojen niinku sävyttämää tämmöistä paniikkia ja hallusinaatiota. Niin ne on mun mielestä tosi hyvin tehty, niinku, että se on hyvä. Niin kuin sanoin, se sopii tähän leffaan siksi, koska tämä ei mene heti liian pitkälle, mutta se auttaa tuomaan tähän myös semmoista, niin kuin nehän on kanssa vähän just, että on ne kuvat, mitä saadaan, niin saadaan vähän semmoista, että ei ole liian semmoinen tylsä ja kuiva, realistinen elokuva, vaan saadaan hyvää kuvastoa. Just se kohtaus mun mielestä, missä Batman lentää ja se Arkham Asylumin jengi ja siellä lähialueella oleva jengi, niin nehän niin kuin näkee Batmanin semmoisena kunnon demonihahmona. Se on tosi, tosi hauskasti, niin hauska idea ja hyödynnetty. Scarecrow on kyllä hyvä, ja loppupeleissä sitä olisi saanut paljon enemmänkin varmasti irti, jos olisi ollut ehkä enemmän aikaa sille. No siis, mutta toisaalta Scarecrow on tämän leffan apupahis, niin kuin Ra's al Ghulille, se on ihan selkeästi niin kuin sen käskyläinen. Mutta siis täytyy tuosta Scarecrowstakin sanoa se, että mä silti jäin vähän toivomaan jotain. Tiedätkö, niin kuin siis tässä leffassa niin siis sekä Ra's al Ghul että Varjojen liiga, että sitten tämä Scarecrow ja Carmine Falcon. Jotenkin, tiedätkö, niin kuin on silleen, niin kuin, että okei, tämä on Batman Begins, nämä pahikset on ehkä vähän niin kuin toned down, mutta en tiedä. Tämä mun mielestä jättää toivomisen varaa. Mä tykkäsin siitä, että Gotham on täysin korruptoitunut meistä, ja tässä oli se Flash-niminen poliisi, joka on ihan samanlainen itse asiassa. Niin kuin tuli 2000-luvun versio mieleen siitä, mikä oli Burtonin ekassa Batmanissa, se korruptoitunut poliisi, joka oli Jokerilla duunissa. Tai Jack Napierilla duunissa. Mutta siis se, että en tiedä. Jättää niin kuin, mun mielestä hyvä asetelma, hyvät lähtökohdat ja näin, mutta sitten kun tähän tuodaan tosiaan sitten niitä pahiksia, eli Scarecrow ja sitten Varjojen liiga tai Ra's al Ghul, niin
Tässä on nimenomaan ehkä Batman, niin kuin, Batman vie tässä elokuvassa niin kuin, paikkaa tosi paljon, ja se on aikaisemmin ollut puhe just siitä, että ne pahiksethan niin kuin, vie sen leffan. Niin tässä on vähän toisin päin. Tässä Batman saa niin ison osan ruutuaikaa, että ne pahiksille ei jää hirveästi mitään. Mm. Ja muutenkin, kun tämä Scarecrow on vähän, kun se on vähän semmoinen lakeja kuitenkin, että se ei, sillä ei ole, en liikaa halua meidän seuraavaan elokuvan kurotella, mutta kun just vertaa, niin se on kuin yö ja päivä tämän Batman Beginsin ja seuraavan elokuvan välillä. Niin se siinä just, että jättää vähän toi, että Scarecrowlle varsinkin, koska se siitä olisi saanut visuaalisesti eniten irti, niin siitä olisi vähän voinut olla lisää. Et se, ja just se, että Scarecrow ei tunnu niin kuin kauhean uhkaavalta. Okei, se oli itse asiassa, mä yllätyin, kun siinä on se kohtaus, mistä tämä Crane kautta Scarecrow, siis sytyttää niin kuin se huumaa Batmania ja sytyttää sen tuleen. Et sillä on kyllä semmoinen hyvä aura, että se ei niin kuin pelkää Batmania, vaan se osaa, niin kuin, se heti niin kuin otti homman haltuun ja pisti Batmanin niin kuin polvilleen. Joo, ja se, siis, se oli hyvä kohtaus kyllä sillä. Hei, ja siis tota, niin, joo, täytyy itse asiassa, tämä on niin kuin Scarecrown paras kohtaus, itse asiassa ei muistettavimpia kohtauksia nimenomaan tästä leffasta, mutta tosi hyvä kohtaus juurikin senkin takia, että noin yksinkertainen asia, että tiedätkö, Batman yllätetään ja sitten se ei pysty toimimaan, sen päälle heitetään jotain palavaa nestettä, ja sen jälkeen sytytetään palaamaan, ja Batman joutuu pakenemaan hyppäämällä ikkunasta läpi ja niin kuin sateeseen, ja no tässä vaiheessa niin tippuu niin kuin tyyli melkein 10 metriä niin, siis niin kuin auton katolle. Niin. Tämmöinen, niin kuin, et kun aikaisemmin just oli silleen, että ei ole niin kuin näitä yliluonnollisia juttuja, niin joo, tässä ehkä Batman kestää vähän yliluonnollisia iskuja ja tämmöisiä näin, mutta siis tää oli hyvä, koska Batman, niinku, ja se pakenee sieltä, se on niinku ihan vittu, että mitä hän tekee, että niin tuolla näkyy ihmisiä, ja sit se on vaan, niinku ampuu sen. Niin. Ja siis se itkee, se niinku tyyliin itkee, niinku, että Alfred, auta. Niin. Se on et just, että Batmania niinku, kyllä ei pelätä niinku, nuijia tässä elokuvassa, niinku maan rakoon, mikä on vähän sama kuin Year Oneissa, että sieltä on tuotu niinku, vähän tätä hyvää vuotta. Batman ei todellakaan alusta asti ollut mikään onnistuja. Just näin, ja toinen, tämä on hyvä puoli ja tässä. Ja toinen on just se kohtaus, kun se eka kertaa laittaa ne panssarit päälle, sillä on vaan se kommandopipo, se menee sille Gordonille juttelemaan, niin siinä kun se hyppää sinne partsille, niin se on niin se, ai saatana, se on pahan näköinen semmoinen parkour-stuntti. Koska joku sen on kuitenkin tehnyt, niin tulee vaan semmoinen, että kyllä toi Bruce Wayne, kyllä se kestää. Onneksi Bruce Wayne on sarjakuvissa ainakin täydellisyyttä, niin kuin ihmiskeho on viety äärimmilleen, niin kuin täydellinen ihminen niin sanotusti, niin kyllä sit kestää hyppiä niin kuin talon katolta silleen, että päätyy semmoiselle niin kuin palotikkaille vähän. Niin kuin, mut joo, ei, nimenomaan hyvä. Batman ansaitsee tässä niin kuin sen voittonsa. Ei ole silleen, että se vaan tulee paikalle ja vetää jengiä turpaan ja that's it. Kyllä. Joo, hei, yksi hahmo, mitä ei olla mainittu tässä, niin on Rachel Dawes, jota näyttelee Katie Holmes. Eli tämä on niin kuin esitellä, että on Bruce Waynein lapsuuden ystävä, joka nyt sitten, kun Bruce Wayne tulee takaisin, niin sitten hän on syyttäjänä. Joo. Ja sitten hän kuulee, että Bruce on tullut takaisin. Tässä on vähän semmoinen, niin kuin, tässä selkeästi vihjaillaan just nimenomaan, että se vähän niin kuin haikailee tavallaan Bruceen perään, tai on silleen, haluaisin nähdä, mutta se ei ole ottanut muuhun yhteyttä, miksi? Niin. Ja, näin, ja sitten kun se näkee itse asiassa ensimmäisen kerran Bruce Wayne, niin on just se, että kun, ja tästä mä tykkään, kun Alfred nimenomaan sanoo silleen, että tämä ei ole hyvä juttu, että sä niinku kukut öisin Batmanina ja sitten tiedätkö, niinku, nukut päivät ja tähän tyyliin, että miljonääri Playboyn pitäisi tehdä jotain muuta. Ja sitten kun Bruce ottaa sen niinku roolin, että okei, hän saapuu heti Lamborghinilla bileisiin ja siellä on kaksi naista mukana ja sitten se menee sinne johonkin hotellin aularavintolan suihkulähteeseen niin kuin mä ostan tämän mä ostan tämän hotellin ja tähän tyyliin niin kuin on semmoinen siis just tämmöinen tiedätkö rikas kusipää. Joo. Sit kun se tapaa Rachelin ja se on nimenomaan ihan märkä niin siinä vaiheessa ja niin kuin poistumassa niin on sille, että hei että mä musta on muutakin, että mä en ole se, mitä sä nyt näet. Ja näin, niin, no tietenkin lopussa sitten
koska molemmat selkeästi haikailee toisiaan. Ei. Lopussa sitten tulee tämä suudelma. He eivät saa toisiaan, koska Rachel ei. Sanoo just nimenomaan sen, että sä, koska se tietää, että se on Batman, että sä oot nyt Batman, ja niin kauan kuin sä oot Batman, niin me ei voi olla yhdessä. Niin. Mikä on jälleen kerran tuo se ristiriida, joo. mikä ollaan nähty aikaisemminkin leffoissa, mutta kivalla tavalla. Kyllä, ja justiinsa, no tästä voidaan mun mielestä just tämä, kun Christian Bale on siinä puku päällä märkänä, niin siinä näkyy, siitä tuli mieleen, että Christian Bale on täydellinen valinta mun mielestä ollut Bruce Wayneiksi ja Batmaniksi. Jumalauta, kun se on niin, se on ehkä tässä vaiheessa, se on klisee sanoa, mutta Christian Bale vaan on niin muuntautumiskykyinen näyttelijä, sekä niin kuin näyttelijä suorituksissaan, että myös niin kuin fyysisesti. Se näyttelee tässä sitä parikymppistä nuorempaa Brucea, semmoista, vähän sama kuin tämä Bruce Wayne on tässä The Batmanissa, vähän samanlainen semmoinen nuorempi, angstisempi. Ja sitten näytellään tätä treeniajan Bruce Wayneä, sitten on tämä Millionaire Playboy, ja sitten on Batman. Et siinä on niin kuin aika monta niin kuin roolia, mitkä sen on pitänyt ottaa haltuun, ja kaikki menee mun mielestä ihan nappiin. Joo, siis itse asiassa täytyy kyllä sanoa, että mä en ole aikaisemmin pitänyt Christian Baleä niin kuin parhaana Batmanina. Mä oon pitänyt, siis, oon pitänyt sen rooli suorituksesta kyllä ja näin, mutta mä en ole ikinä ajatellut, että se olisi niin kuin paras. Mulle Michael Keaton on jotenkin se ykkönen. Mm. Mutta siis täytyy kyllä sanoa, että silleen objektiivisesti tarkasteltuna, niin Christian Bale todennäköisesti on se paras Bruce kyllä. Wayne ja paras Batman, joka on nähty tähän mennessä niin kuin valkokankaalla. Tosi hyvä roolisuoritus. Ehkä vähän, siis ehkä aavistuksen jää vähän etäiseksi. Tiedätkö, niin kuin se, että se mikä Michael Keatonissa oli semmoista lämpöä, mihin sä voit tarttua ja samaistua katsojana, niin mun mielestä Christian Baleiltä puuttuu se. Että tavallaan, tiedätkö, mä en samaistu siihen hahmoon oikeastaan niin kuin millään tasolla. Mutta tätä paikkaa vielä, en muista tämän näyttelijän nimeä, mutta mun mielestä se nuori Bruce, se lapsi Bruce, se mun mielestä niin kuin vähän paikkaa. Siis ei niin kuin Christian Balein, mutta siis Bruce Waynein tätä hahmoa. Mä olin niin kuin alusta, mä olin tosi niin kuin herkkänä, tiedätkö, niin kuin, kun näytetään tätä nuoren Brucein tätä kärsimystä ja surua. Niin kyllä se osui mulle ja paikkaa niin kuin tätä Bruce Waynein etäisyyttä ehkä, mutta niin. Mut joo, siis ja ehkä niinku tätä Bruce Wayneä ja hänen tämmöistä samaistuttavuutta, niin mikä siihen, millä tavalla se siihen tuodaan, niin Michael Cainin Alfred. Se on. Niin siis sillä tavalla, että tämä on se leffa, missä oikeasti Alfred on enemmän kuin pelkästään hovimestari, vaan hän on oikeasti isähahmo, joka välittää tästä tyypistä tai Bruce Wayneista ja yrittää niin kuin kaitsea sitä tavallaan oikeaan suuntaan, koska hän on edelleen uskollinen Thomas Wayneille, vaikka sitä on niin kuin jo parikymmentä vuotta, kun Thomas Wayne on kuollut, niin kyllä. hän on siltikin niin kuin suorittaa sitä tehtävää, jonka hän on tavallaan silloin niin kuin luvannut. Siis ja Michael Caine on ehkä tämän. Se on niin kuin, mä sanoisin, että Michael Caine on tämän elokuvan sydän ja se sielu. On, kyllä. Niin kuin mä jossain aikaisemmassa videossa sanoin, että Michael Caine ei nimenomaan, ei ole se sarjakuvien Alfred. Se on vähän semmoinen, just semmoinen lakeija, joka niin kuin on, vaan tässä puhutaan ihan perheenjäsenestä ja tämmöisestä isähahmosta, joka myös niin kuin pistää vastaan Brucelle tosi paljon. Just, että sun pitäisi olla näin ja sitten myös tämä, että älä niin kuin tuhoa sun niin kuin suvun niin kuin tämmöistä nimeä ja mainetta. Ja tätä niin kuin jatkuu, ja koko trilogian ajan tämä jatkuu ja eskaloituukin jopa siis tämä Alfredin ja Bruce Waynein suhde. Ja se on mun mielestä hyviä herkkuja, mitä niin kuin, koska se justiinsa, että se on tosi staattinen näissä aikaisemmissa elokuvissa, missä oli tämä Michael Go. Niin eihän se Alfred niin kuin muutu mihinkään. Tässä on ihan Alfred nostettu niin kuin samalle tasolle tärkeänä hahmona. Kyllä. Ja täysin oikea ratkaisu niin kuin leffan tekijöiltä. Kyllä. Ja haluan mainita tässä vielä myös Morgan Freemanin Lucius Foxin, joka joo. tavallaan myös tämmöisenä vanhana, pehmeääänisenä, lempeänä, älykkäänä tyyppinä, joka on tosi samaistuttava. Niin sekin on tavallaan Bruce Waynelle semmoinen toinen ei, niin, ei ehkä isähahmo, vaan se on ehkä enemmänkin, tiedätkö, se setä, joka on niin kuin, tiedätkö, leikkii sen kanssa tai kyllä. tähän tyyliin, niin kuin, että sillä on tavallaan, Bruce Waynellä on tässä elokuvassa ikään kuin kaksi
ei isä hahmoa, mutta tämmöistä vähän niin kuin... Sillä on kaksi hyvää mentoria ja yksi paha mentori. Joo, juuri että ne on niin kuin se moraali, vähän tämmöinen, niin kuin Alfred on tämmöinen moraalinen kompassi pikkasen, myös tämä Rachel samaan aikaan, Lucius Fox auttaa sitten niin Batmania tekemään, mitä Batman tarvitsee, ja sitten tämä Ra's al Ghul on antanut. Se on, just, se on hyvä, kun se Batmanin tausta on, se tulee sieltä, että se ottaa pahuuden aseet ja kääntää ne pahuutta vastaan. Sehän on niin kuin Batmanissa ehkä merkityksellisintä niin kuin hahmona, mitä tässä käytetään tosi hyvin, että Batmanin ei tarvitsisi tehdä, mitä se haluaa, mutta se haluaa tehdä asiat just näin. Se haluaa, se, just että Bruce Wayne ei teloita vankia siellä varjojen liigassa, vaan se on silleen, että ei kun mä teen tämän niin kuin mä haluan tehdä. Mm. Se osoittaa niin kuin just sen, ja se on niin kuin se oleellisin Batmanin juttu, että sillä on se hyvin voimakas moraalinen koodi, mitä se haluaa ja noudattaa. Hei, yes. Hienoa, että me päästiin tähän näin, koska tuolla Facebookin mystisessä maailmassa olemme keskustelleet just nimenomaan tästä, että kun Batmanin yksi tämmöinen moraalikoodi on se, että hän ei tapa. Mm. Ja se on nimenomaan, siis Batman-sarjakuvissa on ensimmäistä kertaa sekä ollut sarjakuvan sivuilla vuonna 1939 ja 1940, eli jo seuraavana vuonna Batman luopui väkivallasta. Mm. Eli me ollaan nähty periaatteessa niin kuin väkivallatonta Batmania, tai ei väkivallatonta, vaan siis Batmania, joka ei tapa. Mm. Niin siis 50 vuotta periaatteessa. Sitten Burtonin leffoissa niin Batman tappoi. Mm. Tappoi ja näin, ja tämä on niinku herättänyt keskustelua. Ja sitten on niinku mainittu muun muassa tämä, että joo, että aika mielenkiintoinen moraalikäsite, että se, että se ei suostu tappamaan sitä tyyppiä siellä Varjojen liigan mestassa, mutta se räjäyttää koko mestan, että siinä kuolee niitä Varjojen liigan tyyppejä. Se Ra's al Ghul kuolee siinä, niinku kun tippuu ne jotkut kattoparrut niinku sen päälle ja tähän tyyliin. Tämä on Ra's al Ghul, niin feikki Ra's al Ghul. Ja näin, niin kuin, että aika mielenkiintoinen moraalikäsitys, että vähän niin kuin venyy ja paukkuu. Mutta mä sanoisin näin, että tässä leffassa esimerkiksi on just se, että Batman, okei, se välillisesti kyllä tappaa. Kyllä, se on totta, että hänen aiheuttamansa asian takia niin kun näitä ihmisiä kuolee, mutta esimerkiksi täällä Himalajan vuoristossa, niin itse asiassa miksi Batman teki noin, niin oli se, että hän halusi muodostaa hämäyksen, tai siis niin kun häiriötekijöitä, eli sytyttää sen mestan palaamaan, jotta hän voi paeta, koska niin kun ympäristö muodostaa vaaran silloin kaikille, ja ihmiset joutuu kiinnittämään huomiota näihin asioihin, niin se, että jos nämä ihmiset ei olisi jäänyt taistelemaan Bruce Waynein kanssa, vaan lähtenyt pois, niin kukaan ei olisi kuollut. Et ne tavallaan teki oman valinnan ja jäi tappelemaan, ja tällä tavalla niin kuin välillisesti he kyllä kuolevat siihen, mitä Batman kautta Bruce Wayne on tehnyt, mutta nimenomaan se, että Batman ei anna sitä kuolin iskua tavallaan. Kyllä, ja siis se näkyy enemmän siinä, just, että ei kannata ottaa niin kuin liian vakavasti sitä, että kuka kuolee vaan Batmanin niin kuin välillisesti tai suoralla kädellä, vaan se on enemmän se periaate sieltä taustalla. Nämä on kuitenkin vaan elokuvia, se pitää muistaa. Mutta siis just se, että Nolanin elokuvissa se teema on se, että Batman ei tapa, ja se on, tulee hyvin selväksi kuitenkin. Ja justiinsa tämä, että no se on just, että Bruce on silleen, silloin on vielä Bruce Wayne, niin on silleen, että oikeutta pitää saada, mikä hänen maailmassaan tarkoittaa, että pitää mennä oikeuden eteen. Mutta se on aina just, että mikä on oikeutta ja mikä ei. Batmanin mielestä oikeutta ei ole se, että tapetaan niin kuin pahantekijät, vaan että niitä pitää rangaista jollain muulla tavalla. Eli Batman käytännössä uskoo tähän maailmaan, missä me eletään. Varjojen liiga taas haluaisi tuhoaa niin kuin sen pahuuden. Tämähän on ihan mielenkiintoinen moraalinen dilemma ihan oikeasti tästä voisi keskustella vaikka kuinka paljon. Käytännössä siis Batman ei usko kuolemantuomioon. Mutta, tässä on hyviä, mitäs muita tässä, niin siis tuossa Katie Holmesista halusin sanoa aikaisemmin ja Rachelin hahmosta, että mä en tiedä, onko tämä sarjakuvista tuttu, vai onko tämäkin niinku luotu tähän, vähän niin kuin tämä Lucius Fox, joka saattaa olla sarjakuvista tai ei ole, ei sillä ole väliä, mutta Rachel, mä en tiedä, onko se Katie Holmes vai mikä, mutta mä en rehellisesti tykkää tästä Rachelin hahmosta hirveästi. Ja
mä en vaan keksinyt yhtään, että mikä hitto se syy on, koska se tekee kyllä niin kuin elokuvan kannalta tärkeitä asioita, just se, että se menee sen, se on niin kuin siellä siviilitasolla vastustamassa tätä Jonathan Crania, eli Scarecrowta. Se on tärkeä osa tätä elokuvan kulkua, mutta joku siinä mättää. Mä en vaan perkele keksi, että mikä. Joo, siis mä en tiedä. Joo, siis täytyy sanoa, että siinä mättää jokin, koska mä en oo, tiedätkö, tälleen jee, niin. Rachel jee. Niin. Mutta totta, onko se sitten se Katie Holmes? Mun mielestä Katie Holmes on hyvä näyttelijä, mutta se ei ehkä ole tässä roolissa oikeassa paikassa, ehkä näin. Niin. Siis okei, tämä kyseinen hahmo tai näyttelijä vaihdettiin sitten, korvattiin Maggie Gyllenhaalilla seuraavaan elokuvaan, mutta mulla on pitkä aika, kun mä viimeksi on katsonut Dark Knightin, joten mä en niin kuin voisi sitä palataan seuraavassa videossa niin, sitten siihen, että kyllä. Kumpi on parempi, että onko kyse hahmosta vai niin. Onko kyse näyttelijästä. Mutta joo, jotain pientä siinä on, mikä niin kuin vähän tökkii, mutta en mä tiedä. Rachel on vähän liian saarnaava ehkä se on se, että se on vähän semmoinen, että se on Bruce, mun mielestä se on vähän semmoista jeesustelua, mitä se on Bruceille, että joo, jatka sä vaan näitä bileitä, me tehdään näitä oikeita sankarita, niin se on vähän semmoinen, se on vaan vähän semmoinen turhan saarnaava. Nyt ainut, minkä keksin, että niin, kolmannen kerran, sehän on semmoinen saarnaaja. Niin, jumalauta. Niin, jumalauta. Ja, niin. Mut hei, sitten kun tää Varjojen liiga, kun se tulee sinne Gothamiin, ja tavallaan niin kuin tämä viimeinen näytös alkaa. Niin. Ja ne polttaa sen Waynein kartanon itse asiassa. Ne tulee sinne bileisiin silleen. Bruceen synttäreille. Että nyt on semmoinen juttu, että vittu, mestat pistetään kohta palaa, että oli juhliat sisällä tai ei. Ja sitten vielä Bruce Wayne vähän kusipäisesti niin. Ajaa, niin kuin, että vittu hännysteli, että painukaa vittu. Niin kuin, häätää jengin pihalle, mikä oli tavallaan ihan hauska. Hauskoja tota, niin näin, mutta siis mä en tiedä, tämä loppu on mun mielestä vähän bläh. Tapellaan näitä tyyppejä vastaan ja sitten on tämä juna-juttu, niin. Missä vähän tapellaan ja näin, niin siis mun mielestä tämä loppu on vähän sellainen bläh. Se on kyllä hyvin pohjustettu siis, että se on heti leffan alussa, tämä Thomas Wayne kertoo sitä, kuinka nämä raiteet vievät sinne Wayne torniin, ja sitten, että sinne on, niinku, siellä on niinku tämä päävesi, niinku tää, että se on hyvin pohjustettu se loppu. Joo, ja siis tässä leffassa muutenkin itse asiassa on tosi hyvin niinku nämä istutukset ja lunnoistukset kyllä hoidettu, että tämä on selkeästi parempaa käsikirjoitustyötä kuin esimerkiksi niin. Batmanissa ja Robinissa. Kyllä, nimenomaan just samaa mieltä, että tässä niinku, tästä löytyy ne hyvät istutukset juurikin ihan alusta loppuun, mutta niin, mäkään en ihan keksinyt, mikä siinä oli junakohtauksessa. No se on ensinnäkin se on tosi semmoinen, että tuntuu, niinku, että no kauan sillä junalla nyt menee. Aina tämmöiset, missä joku juna menee oikeasti jotain 200 kilsaa tunnissa vittu siellä raiteella, niin silti sillä kestää niinku päästä joku pari kortteliin, niin joku 5 minuuttia. Se on ehkä vähän se, että siinä ei synny semmoinen hyvä niinku jännite. Tai se ei ole helppo niinku seurata mun mielestä sitä. Mulla tuli vähän semmoinen olo ainakin, kun mä katsoin tätä, että eikö se juna nyt ole vieläkään perillä, että jumalauta. Ja sitten, no siistiä oli kyllä se mun mielestä, kun se Batman roikkuu sen mukana ja osuu vähän sinne tänne. Vähän semmoinen raaka meininki. Ja siinä taas, niinku, että kyllä niinku kylkiluut selvästi kestää ja ei mene niinku paskaksi mikään paikka. Niin. Ja tässähän siis ideana oli siis se, että siellä on se hemmetin veden haihduttaja, vaporisoija, whatever, on siellä junassa, Ra's al Ghul on siellä, jättänyt on sen kanssa menossa sinne, ja sitten se jysäyttää niinku koko Gothamin noi vesivarannot. Oliko sulla semmoinen fiilis, kun tää juna on menossa, ja sä tiedät nämä paukut, niin. Että okei, kohta tapahtuu niin. Kamalia, niin oliko sulla semmoinen fiilis siinä, että voi ei, kohta muuten oikeasti tapahtuu kamalaa? Ei, se just, niin, no, joku tästä just puuttuu. Näin. Ja nimenomaan ei mennä liikaa seuraavaan, mutta siis kun seuraavassakin elokuvassa tämä on paljon paremmin tehty, niin se on, niin, Batman Begins jättää joissakin kohdissa vaan toivomisen varaa, mutta se siinä onkin se hyvä puoli, että sitä sitten niistä ehkä opittiin, että näistä ensimmäisen kerran kompastuksista, ja niin, en mä tiedä. Mikä on sun lopputuomio leffalle?
Tämä on vähän niin kuin suhteutta. Kyllä mä niin kuin... Tämä on nyt vaikea, kun ei, me ei olla katsottu, mä en ole katsonut vielä, etkä ole kyllä varmaan sinäkään, just Dark Knightia eikä Dark Knight Risesia, niin se, et vähän, vitsi kun tekisi mieli saada vähän suhteutusta tähän, antanut nelosen kuitenkin Burtoneille. Mm. Kyllä mä... Tekisi mieli antaa nelonen, mutta sitten samalla tekisi mieli antaa 3.5. Kyllä mä annan tälle 3.5, että tässä on niin paljon parannettavaa, että mun on pakko jättää vähän niin kuin varaa siihen näihin seuraaviin. Että jos mä annan nyt nelosen, niin sitten mua pelottaa, mitä ne joutuu miettimään jatkossa. 3.5, mikä on siis erittäin hyvä elokuva mun mielestä. Ja tykkään nimenomaan tästä realismista, mutta siis siitä, että tämä on tämmöinen niin kuin moderni supersankaritoiminta-elokuva. Tässä ei ole mitään niin kuin liian överiä, liian hauskaa, vaan tämä, niin kuin tämä ottaa sopivan paljon itsensä vakavasti. Justiinsa nämä kohtaukset, kun Batmanin maskeja, niin kuin, nämäkin ihan paskoja, niin siis just tämmöisiä hyvin pieniä juttuja, helvetin hyvät näyttelijät, siis just niin kuin Christian Bale, no Katie Holmesista ei tässä ainakaan loista, enkä muista mistään muusta, mutta siis Michael Caine, helvetin hyvä, Morgan Freeman, helvetin hyvä, Rutger Hauer, pakko mainita, että sehän on tässä leffassa kanssa. Joo, totta, pienessä roolissa. Pienessä, mutta ihan merkittävässä, hauskassa roolissa. Oli kiva nähdä. Cillian Murphy vetää mun mielestä ihan hyvän. Se sopi mun mielestä tosi hyvin valittu, että se on just semmoinen sopivan semmoinen vittumainen semmoinen. Mutta samaan aikaan, kun se sanoi itsekin se hahmo monta kertaa, että mä tiedän, että mä en pelota sua, mutta niin se on siihen Cillian Murphy on tosi hyvä. Niin. Vähän semmoinen olo, että mä unohdin jotain. Tää on niin pitkä elokuva. Niin, ei kun niin on Liam Neeson totta kai. Ai vitsi, kyllä tykkään erittäin paljon. Mutta onko 3.5 sun tuomiota? Kyllä mä korotan, sanotaan 4-. Okay. 4-:een korotan kyllä. Kyllä tämä ansaitsee. Että tässä on, niin kun miettii vielä, mistä lähettiin, mistä piti nostaa. Jälleen kerran luotiin vähän tyhjästä, vähän sama kuin Burtonin. Niin tässä on vähän samanlainen fiilis, että nyt on niin kuin ylitetty niin kuin itsensä tässä elokuvassa. Ja tässä vaiheessa, kun Nolan ei ollut vielä tunnettu tällaisena ohjaajana, tämän jälkeenhän se sitten niin kuin Nolanin maine on tämmöinen suureellinen toiminta-elokuvaohjaaja. Tätä ennen oli enemmän sit se aikakikkailu. Enemmän se oli se aikakikkailu ennen tätä, mitä tässäkin siis on, niin se Nolanin tavaramerkki. Mutta tämän jälkeen Nolanista tuli niin kuin A-luokan niin kuin toimintaohjaaja. Mun täytyy vähän miettiä tätä mun arvosanaa, mutta siis mikä oli hyvä? Niin se, että nimenomaan tästä tehtiin vähän maanläheisempi. Tässä järkeistettiin ja näytettiin, kuinka mistä Batman ja hänen kaikki jutut on syntynyt. Että se ei ole vaan silleen, että Batmanilla on joku vitun luola tuolla kartano alla ja that's it, niin kuin, siellä on kummallisia vempeleitä, niin kuin, että kuka ne tekee, mistä se saa, koska ne on kustomoituja. Niin tämä leffa kertoo, että miten tämä on, ja mä tykkään siitä. Plus mä tykkään siitä, että hei, Batman on ninja, no totta kai se on ninja. Mm. Ja mistä Batman on lähtenyt, se on aluksi, se on vähän kömpelömpi, tai että niin kuin, se ei ole niin kova jätkä kuin miksi Batman niin kuin muistetaan, koska tämä on Batmanin alku. Siitä mä tykkäsin. Hyvät näyttelijät, tosi hyvät näyttelijät. Hans Zimmerin musiikki toimii, luo hyvää tunnelmaa. Ja James Newton Howard. Ja, ai oliks tää, eikö tää ollut, tää ei ollut vielä? Tää on yhteistuotanto. Ah, okei. Okay, ja seuraava kans. Sitten mutta miinusta. Pahikset jättää mun mielestä tosi paljon toivomisen varaa. Siis niinku tää pahisosasto ja niiden juoni on vähän semmonen hohojaa. Ja just nimenomaan, että tää loppu, kun tässä ei oikein niitä paukkuja osata rakentaa. Siis sillä tavalla, että ja kuitenkin kyse on Batman-elokuvasta, missä on, pitäisi olla semmoiset niin kuin muistettavat pahikset, kuten esimerkiksi seuraavassa elokuvassa, niin se, että tämä jättää niin paljon siihen, mitä Batmanin pitäisi olla. Joo. Niin kuin toivomisen varaa. Niin kuin mä sanoisin, että 3.5 on varmaan se, niin kuin mihin mä nyt kallistun. Että tää on niin kuin hyvin lähellä 4-, mutta mä silti niin kuin mä en halua antaa tälle 4-, että 3.5. Mutta hei, sen muuten haluan vielä tähän loppuun sanoa, niin kuin mikä on mun mielestä hyvää tässä elokuvassa, niin on se, että kun
että Wayne kartano on palannut, niin sitten just kun Alfred ja Bruce Wayne käyvät tätä keskustelua, että nyt pitää rakentaa tämä uudestaan, niin sitten on silleen, että pitäisiköhän meidän tehdä pieniä laajennuksia kellariin tuonne lounassiipeen, että miten olisi. Ja sitten myös se, että kun Gordon sanoi, että kaupungissa on uusi rikollinen, että pari murhaa ja ryöstöä ja näin. Ja vittu se on hyvä. Siis mä en edes aina muista. Et jättää että se käyntikortin. Nimenomaan. Ja mikä se käyntikortti on? No sanotaan näin, että se on pelikortti. Niin. Ja siis pakko tietenkin mainita, unohtunut kokonaan, Gary Oldman, mun mielestä tosi hyvä komissaario, tosi hyvä Gordon. Siis paras Gordon, mitä on nähty. Joo. No mä en ole, tässä vaiheessa, kun ollaan näitä leffoissa puhuttu, niin mähän en ole Batmania nähnyt, niin, mutta mun mielestä siis Jeffrey Wright, se on hyvä, mutta Gary Oldman on the Gordon. Kyllä. Ja nimenomaan, että tässä on nostettu kaikkia hahmoja vähän ylöspäin. Se trilogian kannalta tosi hyvä, että Gordonilla on niin kuin, sillä on rooli tässä trilogiassa, Alfredilla on, Lucius Foxilla, kaikilla on niinku paikkansa tässä, että kukaan ei ole niinku statisti käytännössä. Kyllä, just näin, kukaan ei jää paitsi. Tämä pohjustaa tosi hyvin tämän trilogian, kun sitä ajattelee just näin, että muut elokuvat on jo. Mm. Et silloin, kun se on harmi, kun ei nähnyt tätä silloin, kun tämä tuli, just johtuen siitä, että ei oikein niinku tehnyt mieli nähdä. Ei kiinnostanut. Ei kiinnostanut. Siis, ja just se, että mä olen nähnyt tämän Dark Knightin jälkeen. Okei. Se on, mä näin sentään tämän ennen niin, sitä. Niin, nimenomaan. Että se on mulle, niin kuin se on, mutta se on toisaalta hyvä. Sillä ei ollut mun mielestä hirveästi merkitystä loppupeleissä. Siis se ei tarkoita, että Dark Knight seisoo omilla jaloillaan hyvin. Kyllä. Mutta tämä on kyllä siis, tämä on parantanut Dark Knightia mun mielestä. Sen verran mennään eteenpäin. Tämä on parantanut Dark Knightia. Tuskin kukaan olettaa, että seuraavalla kerralla puhutaan huonosta elokuvasta. Niin, kyllä. Joo, ja siis mä sanon vielä, palaan tuohon pelikorttiin, siihen lopun pelikorttiin. Eli kun siinä tosiaan pohjustetaan sitä, että nyt on tulossa Jokeri. Olen puhunut aikaisemmin videoissa, että mun mielestä se, että jätetään avonaisia loppuja ja tiedätkö, pohjustetaan seuraavaa elokuvaa, niin se on aina perseestä. Ja mun mielestä niin mä toivoisin, että leffat olisi vaan kokonaisia tarinoita ja sinne ei jätettäisi, niin kuin, tiedätkö, mutta seuraavalla kerralla, niin kuin siis semmoista, että seuraavassa jaksossa. Se on TV-sarjojen juttu, ei elokuvien. Mutta tämä pelikortti. Mun mielestä, mä en edes, kun mä näin tämän, niin mä en edes ajatellut, että tässä pohjustetaan sitä, että seuraavaksi tulee Jokeri. Ei vaan se niin, ja ei vaan siis se, että kun tää on Batman Begins, niin tavallaan niin kuin nyt ollaan tapeltu näitä alun pahiksia vastaan, niin mun mielestä se kohtaus, missä näytetään sitä pelikorttia, ei oo niin kuin tavallaan vinkki seuraavaan elokuvaan, vaan se on se, että maailma, jossa me nyt eletään, että niin kuin uusi aikakausi on alkanut, ja että se tavallaan niin kuin enemmänkin se Jokerin pelikortti, niin lyödään leima sille, että Batman, mikä on Batmanin rooli? Batman on syntynyt, se on se juttu, ja vittu, näin se pitää tehdä, saatana! Joo, se on, ja sehän ei tosiaan ollut siis selvää, että tulee. Se oli tosi rohkea veto jättää se auki, koska ei ollut varmaa, ei ne tiennyt, että tulee Dark Knight tämän jälkeen, Nolan, kun ne tämän teki. Joten se oli tosi rohkea ja hyvä. Ja nimenomaan temaattisesti tosi hyvä veto. Ei tässä siis hyvä lopetus. Niin, siis se on nyt ihan sama, mikä se arvosana on. Mut hyvä leffa. Christopher Nolan, bravo. Ja koko tiimi muutenkin. Aivan saakeli hyvä elokuva. Mutta ensi kerralla sitten puhutaan, ette varmaan arvaa, että mistä elokuvasta. Kiitoksia muuten kaikille katsojille ja kiitos Juuso myös sinulle. Ja niin jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin klikatkaa ihmeessä. Nimittäin tässä ihan kuule nopeammin kuin arvaattekaan, niin palataan sitten elokuvan The Dark Knight parissa. Jotenka ei muuta kuin ensi kertaan ja moro!